mummon Mia kalakeittohukki. Ahvensinakki. Meneekö ne kanttu vai kanttu? Ambulanssi. Apua! Vittu! Onneksi ei tullut tuossa mutkassa ja onneksi ei tullut ihan siinä. Meidän pitäisi Tonin kanssa kyllä tehdä se juttu siihen karavanille. Niitä saatais ylimääräinen tonni. Toimintatonni, sillä voitais ostaa se vitu Starlink sitten. Karavanilehten juttuja, pätkiä, videoita, just kaikkea tämmösiä. Ei oo mikään kiire meillä. Tässä on kotiin ja muuten niin alinoppet. Niin. Vau, kato tuollakin jotkut linnan rippeet. Tuossakin on kato vuorenhuipulla tuosta linnan rippeet. Siinä on vähän vittumaisempi ollut vihollisen tulla. Oltahan tuo jopa ihan joku Unescon kohe, kun tuossa oli joku kyltti. Käytiin katsonut. En kerki. Kiikarit olisi kahtus niin. Niin, tai kahtoo netistä. Kyllä tuossa tuplajuusta hampurilaisia pitää minun kohta tuossa syödä. Tää ruveta tupakalla. Pakkua. Tää hattu. Ootko varma? Joo. Olenhan minä. Eipähän mene hukkaan, nehän on hyvät hampurilaiset. Ei mene hukkaan, hyvät hampurilaiset. Hyvät hampurilaiset ei mene hukkaan. Kyllä vituttais jos meni. Mikä polta aatos? Luuletteko te, että minua haettu? Toissa vuonna kun minä olin siinä 3 kuukautta polttamatta, niin ja muina miehinä minä olin muita tupakoijien vieressä. Toni yrittää kovasti psyykata itteensä. Ei tee meiltä tupakkaa. Joo, kyllä et kohta tien mihin. Kyllä kohta ei kuulemaan tien mihin. Täällä on toinen linna. Nyt näkyy teidän yläkulmassa. Nyt. Perkelee. Kannattais kuvia ottaa. Minnekin sinä nyt menet? Video otan itelle. Perkele. Taas kuviakin. No saapko sitä ottaa kuvan tästäkin? Sitä kuvaa otettua siitä videolta. On ne kyllä perkele paikkoihin rakentanut nuo linnat. Sieltä kun murkulla tippuu tämän katolle, niin se on reikä. Niin.